Morjesta. Punta tarttis leveämmälle tulevia vanteita sen rallikorisarjan kanssa. Elikkä mun oli alkuperäisenä ideana vaan levittää, eli tehdä siis levipellit mun 14 tuuman peltivanteista, mutta mä satuinkin löytämään tämmöset 15 tuuma peltivanteet. Niin mä en ehkä näitä levitäkään ollenkaan, vaan käännän vaan nuo keskiöt toistepäin. Ja sitten meillä on huomattavasti parempi istuvuus jo. Ei nyt lähellekään täydellinen, mutta huomattavasti parempi. Elikkä nämä on jostain vähän isommasta Fiatista. Nämä näin. Ja oliko nämä nyt 6,5 tuumaa? Leveät. Joo, 6,5 tuumaa. Mä vähän laskeskelin, että saisi olla hieman leveämmät, eli mä olisin halunnut jotain 7 tuumaa leveitä tai 7,5 tuumaa leveitä. Mutta no, ja näissä oli tuo ET 4,3. Eli kun mä käännän nämä näin, niin me saadaan ET periaatteessa huomattavastikin pienemmäksi. En tiedä saadaanko riittävän pieneksi, mutta no, katsotaan. Elikkä nuo olisi siis tarkoitus kääntää tosta. On vähän ruosteiset. Nämä tosiaan oli melkein ilmaiset ja oli vielä hyvät renkaat, niin tehdään nyt näistä sitten nuo talvivanteet, näistä näin, niin ja katsotaan mitä tästä tulee. Ja ET olisi, tai no pitäisi olla huomattavastikin miinuksen puolella sitten. Katsotaan nyt sitten minkä verran me saadaan sitä miinusta sinne sitten loppujen lopuksi. Eli nuo on aika ruosteiset nuo vanteet. Niin ideana on puhistaa ne tämmöisellä fosforihappokeelillä. Motonetin Motox-merkkinen. Tuolla vaan. Ja katsoa, että miten hyväksi me saadaan. Ja mä ajattelin maata ne varmaankin nyt hopeisiksi. Ihan semmoisella vannemailla vaan. Tuo musta on vähän omasta mielestä tökerön näköinen. No joo, lähdetään sitä liikkeelle, että otetaan nuo renkaat tosta pois. Ja katsotaan sitten mitenkä jatketaan. Mulla on tossa onneksi tuo tasapainotuskonekin, niin saadaan sillä sitten tämä varmasti suoraan hitsattua sitten kiinni. Jos me saadaan tämä nyt pois tästä tää keski ja katsotaan miten tiukas se on. Kuulemma ne aika tiukas siellä yleensä on ollut. No niin. Viimeinen potilas. Ihan hyvän näköiset nämä on. Punton alatukivarsi. Siinä. Sitten verrataan huvikseen tämmöiseen johonkin 13 tuumaseen, niin on tässä vähän on tässä vähän leveyseroa, joo. On se 14 tuumainen muista vähän leveämpi, mutta ei nyt hirveästi. Joo. Tosiaan mulla tähän rengaskoneeseen on tulossa apuvarsi tälle puolelle, mikä tulee tänne kiinni, niin jos kiinnostaa sitä nähdä videota, niin mä voin tehdä tosiaan nyt kaikille justiin 3.5 profiille ja semmoinen tarvitsee justiin jo oikeastaan apuvartta. Tai no mä oon tämmösiä nyt käyttänyt, mulla on 3 tämmöstä. Näitä nyt pärjää aika pitkälle ja sitten mulla on tämäkin vielä. Tuollainenkin värkki. Niillä nyt pääsee alkuun, mutta kyllä se apuvarsi olisi vaan kätevä tuohon. Tai se on tulos jo, niin
tässä ihan lähiaikoina, mutta eipä sitä sen enempää. Joo, eli seuraava homma olisi oikeastaan saada nämä ruosteet näistä pois. Tää ulkopuolethan näissä on tosi hyvän näköiset, tai no hyvät, mutta nämä sisäpuolet on aivan törkeät. Ja nämä sisäpuolet tulee näkyviin, niin se on vähän semmonen juttu, että pitäisi saada hyvän näköisiksi nämä. Tai no, olisi se edes kohtalaisen näköiset, ettei tämmöiset. Ja joo, katsotaan sitä seuraavaksi, sitä operaatiota. Nappasin venttiilit tuota pois ja puhistin vähän näitä. On mennyt vähän paremman näköiset. Sitten vaan fosforihappoa sinne ja antaa vaikka päivän vaikuttaa. Ja sitten voidaan yrittää irrottaa noita keskiöitä noista. Saa nähdä, että miten onnistuu. Täällä näkee, niin no. Jokuisesta kohtaa vaan hitsattu kiinni tuonne, että ei pitäisi olla mahdoton homma irrottaa, mutta mitenköhän ruosteessa nämä sitten on, niin se on ihan eri asia. No niin. Onko se jotain ainakin on niin aloittanut tekemään jo. Selkeästikin kuplinut ja tommosta. Kaippa se tästä. Toivottavasti. Joo, antaa nyt näitten tässä olla jonkun aikaa, niin mä tuun huomenna katsoa, että miten nää näyttää. No niin. Nämähän näyttää jo erittäin hyviltä. Yllättävänkin ruosteettomilta. Vaikea uskoa. Ihan vaan lämpöisellä vedellä nuo pesin tosta. Tuommoisella tiskiharjalla hinkkasi. Ja näitähän ei kannata oikein hinkata millään järeellä, koska tohon tulee semmonen suojakerros päälle. Tuo fosforihapon ansiota, niin nää voi käytännössä suoraan vaan maata sitten nyt pohjamaaliin. Yes. Ei niinku ruosta näy missään, paitsi vaikka esimerkiksi tossa, mihinkä sitä happoa ei mennyt ollenkaan. Tuo on kyllä erittäin tehokasta. Tuo Motoneti motoksi fosforihappo. No niin, ja sitten nyt hitsisaumojen kimppuun. Elikkä nuo kaikki pitää rälläköä ja auki nuo hitsisaumat. Mitä täällä nyt näkyykään? Joo. No eiköhän laita hommi. No niin, se alkaa näyttää jo ihan hyvältä. Kyllä nyt on nuo hitsisaumat tuolta rälläköity. Sitten
Varmaan helpoten saisi pois, kun olisi joku prässi, mihinkä tämän vanteen saisi, mutta... Tai no saisin mä tähän jonkun patentoitua, mutta mä nyt kokeilen tämmöstä paineilmatalttaa. Olisikohan tämä hyvä. Sillä ainakin saa täryytettyä, jos ei muuta. Ja tuohan varmaan aivan ruosteessa sisältä, niin voi olla tiukassa. Mut joo, kokeillaan. Joo, kyllähän se sieltä lähti. Eli mä veikkaan, että tuo ilmatalta käyttö oli niin kuin virhe. Koska te varmaan huomaatte vähän, niin tää reuna, mitä mä hakkasin tuolla vehkeellä, niin sehän paisui aika paljon. Niin kuin näette, kun mä tuosta keskeltä hakkasin, niin se paisui tää reuna näin paljon. Niin tästä tulee entistä hankalampi saada pois tuolta. Eli mä teen seuraavan kerran jotenkin, tai seuraavan teen sen vähän eri lailla. Yrittää sanoa kohtuu suoraan vannetta. 5 ja 5 grammaa näyttää heittoa. Ei paha. Mutta tämän paremmaksi tää ei saa. Mä oon yrittänyt kaikki mahdolliset konstit, niin tämän paremmaksi tää ei saa mitenkään. Ei nyt ihan optimaalinen oo, mutta no se nyt kohtuu hyvä. Elikkä mä saan joko ton sisäpuolen täysin hyväksi tai ulkopuolen, en molempia mitenkään, niin mä teen kompromissia, että mä toi molemmat niinku puoliväliin suurin piirtein. No juu, semmonen. Sitten mä vaan hitsaan ton tosta paikalleen ja sitten päästään noiden muitten kimppuun. Oi miten kivaa homma. Joo, ja nyt olisi tämäkin hitsattu. Taas jouduin hitsaa sokkona, kun eihän tässä toimi taaskaan tuo automatiikka. Joo. Onko se joku batteri loppu vai? En mä tiedä miten tuo edes toimii ylipäätään, mutta ei toimi. Pitää varmaan ostaa uusi. Ja hitsinä on vieläkin tämä sama Timukon MI250 mikki. Ydintäytelangallinen. Tai niistä mä käytän. Ihan hyvää jälkeä saa. Ainakin omasta mielestä näin sokkona hitsattuna. Joo. Pitäisikö meidän kattoo vähän, että no onko tällä mitä eroa nyt?
No kai siinä vähän on eroa. Kymmenen senttiä olisi aika niin kuin optimaalinen ollut, mutta eihän me tästä niin paljon nyt saatu sitä ulospäin. Äkkiä me mitataan tämä tästä. Lykätään tuo tonne. Mitä tämä näyttää? Tästä nyt voisi tarkentaa. No. 4,5. Mitäs tämä näyttää? Tää on samaan kohtaan. No vähän päälle 12,5. Eikä semmonen 8 senttiä. No ei tää nyt ihan huonosti mennyt. Eli jos olisi tuuman levittänyt, niin sitten olisi ollut aika lailla optimi. Tai ainakin sinne suuntaan oikein. No joo, mutta onhan tämä nyt huomattavasti paremman näköinen kuin tämä nyt sitten. Joo, ihan älytön ero. Jees. Joo, sitten vaan loput. Seuraava potilas. Tähän mä kokeilen ihan vaan kylmän viileesti 5 kilon lekakikka. Elikkä tämän värkin kanssa oli se ongelma, että se levitti tätä peltiä tästä huomattavasti, eli parikin milliä. Ja totta kai tuo jumahtaa tuohon vielä pahemmin kiinni ton takia. Kyllä se kumminkin sillä lähti sitten loppujen lopuksi, mutta ihan hirveä työmaa oli. Kokeillaan tätä lekaa ja katsotaan mitä tapahtuu. Oli kyllä älytön homma. Mut siinä ne on. Eli parhaiten toimi semmonen kikka, että tällä aina 1 kierros, sitten 5 kilon lekaa, jokunen isku, ja sitä vaan toisti siihen asti, että tuo irtos tuo keskiö tuolta. Oli kyllä melkoinen operaatio, ja tuohon yhteen meni varmaan, mikähän se noista oli? Olisiko tää ruosteisin, niin joku 1,5 tuntia. Että ei ollut ihan niin kuin semmonen nopea homma, mitä mä ajattelin, että olisi voinut olla. Mutta joo, siinä ne sitten olisi. Sitten olisi seuraavaksi maalausta ja semmoista. Sen näköisiä niistä tuli. Yes. No joo, sitten vaan vähän putsausta ja pohjamaali. Yes. 2 on tosi hyvän näköisiä. Nuo 2. Sitten nämä 2 on ihan törkeän näköisiä. Niin kuin varmaan näettekin. Nuo 2 näistä vanteista, ne oli aivan ruosteessa. Elikkä nämä oli noin 20 vuotta vanhat peltivanteet. Niin eipä ihmekään, että näiden kanssa oli aika paljon hankaluuksia. Eli jos teette tämmöistä näin, niin
Ehdottomasti jotain vähän tuoreempia vanteita mieluusti. Joo, mä näin laitoin lakaa jo tänne ulkopuolelle. Sisäpuolelle mä en jaksa laittaa, kun mä varmaan maalaan nää kumminkin jossain vaiheessa vielä uudestaan. Tää oli vaan tämmönen pikainen maalaus tämä nyt tällä kertaa. Joo, tässä näkyy mitä mä käytin. Breaklineriä, tällä Motoxin breaklinerillä, sitä älä osta, tällä ei tee mitään. Tää Motippi on paljon parempaa. Tai no oikeastaan mikä vaan on parempaa kuin tää Motoxi. Mä en tiedä oikein mikä siinä on, mutta tällä ei niinku rasva oikein tahon lähtee. Tällä lähtee heti tällä Motipilla. Niin, pohjamaalina mä otoin tommosta Anti-Rust Primeria. Sitten vannemmain oli Motoxi jotain hopeeta ja piiltämän lakka siihen päälle. Tuollainen setti oli tällä kertaa. Ja tuollainen sitä tuli, että no parivannet on erittäinkin hyvät. Mutta mä en millään jaksonakaan hinkkaa noita ruosteisia. Olisi ollut niin kova homma, että saa nyt olla noin tällä kertaa. Joo, ja tosiaan niin näitähän meni näitä jarrulevyjä useampi tos, kun mä hakkasin noita keskiöitä irti. Yllättävän heikkoja on nämä jarrulevyt, ei kyllä uskoisi. Tein ole kestänyt niin kuin montaa iskua edes tuommoista 5 kilon lekaa, niin meni aika niin kuin silpuksi. Tuommoista murometallia lähestulkoon. Ja sittenhän mä käytin tämmöistä penetraatiomöniä sillä välissä sitten aina, että jotain leikkuu öljyä ja kaiken näköisiä öljyjä laitoin sinne väliin, että sai edes vähän helpommin liikkeelle sitten nuo keskiöt tuolta. Ne oli kyllä tosi jumis. Ne yhdessä oli ihan älyttömän jumis kyllä se niin. Te olisi haikea uskoakaan, kun tämmöisellä lyö täysiä, niin ei milliäkään hievaha. Tämä on ihmeellistä kyllä. 5 kilon leka ja ei hievahakkaa, niin jotenkin vaikea uskoa. Joo, sitten antaa nyt kuivua tuossa vaan ja sitten laitetaan nuo renkaat tuosta päälle ja sittenhän päästäänkin jo koesovittaa, kun ollaan aikana tuossa tasapainotettu. Yes. Viimeinen. Yes. Se olisi siinä sitten. Aika paljon näihin meni painoja vaan. Menikö enimmillään 70 grammaa, että se on aika paljon kumminkin jo. No, suuri osa meni just tälle puolelle. Toski on heti 60 ja siellä on 60 ja no tuolla on vaan 20. Mitäs tänne meni? 20. Eli 5 grammaa yhteensä. Eli semmoista 5 grammasta. Eikö tonne menikö tohon 30 grammaa vaan, mutta näihin muihinkin menisi vähän enemmän. Eikä 30 grammaa viiva 70 grammaa. Ei mikään ihan maailman paras kyllä näköjään. No, sitten vaan seuraavaksi kokeillaan pistää näitä autoa. No joo, verrataanpas. Näyttää tältä puolelta nyt tältä. Tuolla justiin vaan ne pilkottaa tuolla takana. Joo, oli se vaan härskin näköinen kyllä.
Sitten mennään katsomaan tätä puolta. Joo. Ihan älyttömästi parempi. Sen tuuman verran tää jäi vieläkin sisäpuolelle. Tai 2 senttiä tai jotain semmoista, mitä mä mittasin tuossa. Joo, mutta se nyt on pikkujuttu. Vähän korkeeta nyt, tai näyttää korkealta, kun tää oli ilmassa. Joo. Naurataan nyt tänne vielä vähän. Joo. Kyllä, huomattavasti parempi. Ihan älyttömästi. Yes. No joo, hyvin tämä toimii näillä vanteilla nyt. Käännetyillä peltivanteilla. Ei mitään ongelmaa ja nyt on edessä siis ne paremmat. Eli 2 tai 12 oli semmosia, mikä ei, niissä ei ollut oikeastaan niinku yhtään mitään heittoa. Ja ne laitoin tietenkin eteen ja sitten missä oli heittoa, niin laitoin ne taakse sitten. Niitä ei vaan kerta kaikkiaan saanut mitenkään suoraan, että en tiedä mikä niissä sitten oli ongelma. Mutta joo, hienosti pelittää ja ei ole mitään ratin tärytystä tai mitään semmoista. Yes. No niin, siinä se nyt olisi sitten. Huomattavasti paremman näköinen kyllä. Joo, en viittinyt eilen enää kuvata, kun oli niin pimeetä, niin nyt näkee vähän paremmin. Mutta joo, ois saanut sen tuuma olla leveämmät vielä, mutta kyllähän tämä nyt näillä ihan menee jo, kun vertaa niihin 14 tuuman vanteisiin, niin on kyllä huomattavasti parempi. Ja tosiaan 2 näistä vanteista mä sain käytännössä täysin suoraan. No justi nämä etuvanteet täällä, mitkä mä pistin eteen sitten, niin nuo on käytännössä just eikä melkein suoras. Sitten nuo takavanteet. No sehän näkeekin, että tässä on paljon vähemmän painoa tässä vanteessa, mitä tässä on. Näitä ei saanut mitenkään, että en tiedä olikohan nää jo valmiiksi kierrossa tai jotakin nää vanteet, kun noin lähemmäs 20 vuotta vanhat, niin en kyllä yhtään ihmettele, että vaikka ne olisi ollutkin kierros sitten jo. Mut joo, ei tarvittänyt yhtään rattiin kumminkaan, että aivan onnistunut tämä tämmönen patentti nyt oli. En tiedä sitten, että onko tää miten katsastusystävällinen ja sittenhän nuo venttiilit on nyt tuolla sisäpuolella. Eli tässä tosiaan ei näy venttiiliä nyt missään. Se on tuolla sisäpuolella, niin on renkaiden täyttö vähän vammaisempi homma, mutta ei sekään mikään mahdoton kumminkaan onneksi oo. No joo, onhan tämä ihan älyttömästi paremman näköinen näillä käännetyillä 15 tuuman peltivanteilla, kun vertais niihin toisiin 14 tuuman peltivanteisiin, niin on kyllä ihan älyttömästi parempi nyt. Aivan älytön ero. Mutta joo, toivottavasti oli hyötyä tästä videosta jollekin, niin saitte tietoa vähän tosta, että minkälainen tuo operaatio on. Mutta tosiaan suosittelen vähän uudempia peltivanteita, ettei mitään tommosia ikäloppuja ruosteisia. Mutta joo, eipä tällä kertaa tämä enempää. Morjens!